Joo, mä oon Jukka ja terve kaikki, rauhaa kaikille. Mut ehkä tietääkin jotkut, mä oon ollut kitaristina aikanaan ja kiertänyt paljon Ruotsissakin soittanut ja aikanaan oli tasavallan presidenttiyhtyö. No mä en enää kitaraa pysty soittamaan, mulla on nivelrikko tullut, mutta se minkä mä haluan kertoa on, että sen lisäksi, että mä oon entinen muusikko, niin mä oon myös entinen rikollinen. Mä olin narkomaani tosi pitkään ja musta tuli, mä paaduin aineista ja syntisestä elämästä ja tein aviorikoksia ja pahoinpitelyjä ja mä oon ollut 2 kertaa vankilassa ja toisella kerralla, kun mä olin vankilassa, niin mä onneksi löysin Jeesuksen. Sen jälkeen, kun mä ensimmäistä kertaa olin elämässäni niin kuin todella kunnolla synnin tunnossa ja katumuksessa. Ja rukoilin ensimmäistä kertaa tosissani ja rukoilin Jeesusta, että Jeesus, jos sinä olet olemassa, niin voitko auttaa. Mä rukoilin mun naisystävän puolesta, jota mä olin pahoinpidellyt. Ja mä koen, että Jeesus ilmestyi mulle. Ja mä koen, että Jeesus puhuu mulle sovituksesta, että olemassa syntien sovitus. Ja Jeesus oli mulle niin kuin... Mä oon ollut lapsenuskossa kyllä joskus pienenä, mutta jo niin kuin sieltä teini-iästä lähtien, niin mä oon jotenkin kuvitellut, että Jeesus on vain kuitenkin profeetta, että viisas profeetta, mutta ei muuta. Ja mä ehkä uskoin lähinnä ehkä sielunvaellusoppiin tai johonkin tämmöiseen. Ja koko ikäni on kuitenkin jotenkin etsinyt Jumalaa ja mutta ollut kuitenkin enemmän semmoinen niin kuin itämaisiin uskontoihin kallellaan. Mutta sitten siinä tilanteessa, kun mä olin ekaa kertaa niin kuin kunnolla synnin tunnossa, mä niin kuin koin, että mä oon menossa helvettiin tämän elämäni kanssa. Että mä oon vaan vetänyt huumeita ja elänyt syntielämää tosi pitkään ja rikkonut pari avioliittoa ja vaikka mitä. Ja lapset kärsinyt mun takia hirveästi ja tehnyt tosi paljon pahoja asioita. Mutta kun mä vedin niitä huumeita, ne paadutti mut. Ja sitten mä koin että nyt mä oon menossa helvettiin, mutta mä en sitten siinä vaiheessa niin edes niin enää valittanut itsestä niin paljon, että mä rukoilin mun naisystävän puolesta, että hän toipuisi siitä pahoinpitelystä. Ja siellä mä koen, että Jeesus ilmestyi mulle silloin ekan kerran ja alkoi vaikuttaa mun elämässä. Siinä meni vielä jonkun aikaa, että mä käytin niitä aineita, mutta sitten kun mä jouduin vankilaan, niin mä jouduin sille oikein kunnolla niin kuin Jumalan puhutteluun. Ja se oli sitten paitsi jo toinen kerta, kun mä olin vankilassa. Niin siitä tuli mulle suuri siunaus siitä vankilassa olemisesta, että mä olin Jumalan puhuttelussa ja mä koin, että Jeesus ilmestyi mulle, että mulla pyöri vain se sana sovitus mielessä. Sitten mä rupesin lukemaan Raamattua siellä. Ja mulla niin kuin vahvistui koko ajan se ajatus, että se on totta. Että se syntien sovitus Jeesuksessa on totta. Ja sitten mä annoin elämäni vankilalähetin kanssa. Mä annoin elämäni Jeesukselle. Ja sitten mä ajattelin, että nyt mä niinku
tästä lähtien mä pidän kaikki lupaukseni, niin kuin, että nyt mä en enää valehtele. Ja, ja sitten mä lupasin ensimmäisenä niin kuin mun lapsille, että nyt mä teen kaikkeni, että mä raitistun. Ja siitä on nyt, hetkinen, se oli vuonna 2009, 8 vuotta sitten. Ja se on paras päätös, mitä mä oon ikinä tehnyt, on, että mä annoin elämän Jeesukselle, koska hän on vapauttanut mut niin kuin kaikista päihteiden himosta ja mä oon päässyt raitistumaan ja aloittamaan ihan uuden elämän niin kuin puhtaalta pöydältä. Ja mä olin ihan varma, että mä pystyn ikinä raitistumaan tai niin kuin pääsee normaaliin elämään takaisin, mutta Jeesuksen avulla se on onnistunut ja mä koen, että mä sain sen voiman siitä, että mä oikeasti sain mun synnit anteeksi. Koko sen montakymmentä vuotta, kun mä oon elänyt niin kuin ihan syntielämää ja Jumalan tahdon vastaisesti, niin mä oon saanut niin kuin sen anteeksi. Ja siitä voimasta, niin kuin, että mä oon saanut, tai sain siitä voiman niin kuin aloittaa uuden elämän. Ja mä uskon, että mä oon saanut tämän jatkoajan niin kuin mun elämään. Just sen takia, että tai mä haluan käyttää sen niin kuin Herran johdatuksessa ja niin kuin Herran kuuntelemalla Herran ääntä. Ja mä uskon, että Herra haluaa, että mä omalla tavallani kerron evankeliumin sanomaan eteenpäin, koska mä uskon, että se on totuus. Että Jeesus on oikeasti tie, totuus ja elämä. Ja sitten mä uskon myöskin, että Jeesus tulee kohta takaisin, koska kaikki merkit viittaa siihen. Ja me voidaan sitten vielä lopuksi laulaa se yksi toinen virsi, mistä oli puhetta. Niin valmistui Herran kanssa, joka kertoo oikeastaan. No mä voin puhua siitä sitten, mutta kiva olla täällä ja ymmärrättekö te kaikki suomea? Eller ska vi snacka svenska? Suomea ymmärrätte, hyvä. Okei. Mä oon asunut Ruotsissa. Mä oon asunut tuolla Itä-Jootamaalla ja Tukholmassakin. Mä oon ollut Tukholmassa kodittomanakin narkomaanina, mutta onneksi ne ajat on ohitse. Eikä tule koskaan takaisin enää, koska nyt mä seuraan Jeesusta. Ja Jeesus on semmoinen peruskallio. Ja niin ensimmäistä kertaa elämässä niin mä oikeasti tunnen, että mä oon niin kuin vahvalla vakaalla pohjalla. Ja kun mä luen Raamattua ja käyn seurakunnassa, mä saan palvella pianistina Helsingissä seurakunnassa. Ja rukoilen joka aamu Isä meidän rukoukseen ja sitten vähän ekstraa siihen päälle. Mutta okei, no mä veisaan nyt tässä niinku pari. Tää on veisaamista, tää mun laulaminen. Mä en osaa laulaa, mutta mä osaan veisata. Niin kuin täällä kaikki muutkin osaa. Niin. Joo, tää on semmoinen kuin veri Jeesuksen vuodatettiin. Sano sitten Sakari, kun riittää. Tai kun tulee jotain muuta. Sorry. Veri Jeesuksen vuodatettiin. Veri Jeesuksen vuodatettiin. Jotta meillä olisi elämä ja yltäkylläisyys.
Veri Jeesuksen vuodatettiin. Veri Jeesuksen vuodatettiin. Jotta meillä olisi elämä ja yltäkylläisyys. Ylistys ja kunnia kuuluu meidän Herrallemme Jeesukselle. Ylistys ja kunnia kuuluu meidän Herrallemme. Veri Jeesuksen vapauttaa, veri Jeesuksen puhdistaa. Veri Jeesuksen armahtaa ja antaa elämän. Veri Jeesuksen vapauttaa. Veri Jeesuksen puhdistaa. Veri Jeesuksen armahtaa ja antaa elämän. Ylistys ja kunnia kuuluu meidän Herrallemme Jeesukselle. Ylistys ja kunnia kuuluu meidän Herrallemme. Ylistys ja kunnia kuuluu meidän Herrallemme. Ylistys ja kunnia kuuluu meidän Herrallemme Jeesukselle. Kaikki ylistys ja kunnia ja kiitos kuuluu Herrallemme Jeesukselle, koska hän on sovittanut meidän synnit siellä ristillä ja ilman hänen nimeään ja hänen vertaan nimeä. Ei päästä isän yhteyteen. Jeesus on ainoa nimi, joka pelastaa. Jostain kumman syystä Jeesus-nimeä ei niin hirveän paljon kuule nykyään tuolla maailmalla, mutta se onkin varmaan paholaisen juoni. Mutta Jeesus on se nimi, joka pelastaa. Mä oon varmaan semmoinen, mistä ihmiset sanoo, että tollainen se on semmoinen jeesustelija nykyään. Mä mielelläni puhun paljon Jeesuksesta ihan piruuttani. Koska nykyään kuuluu oikeasti semmoisia Jumalan palveluksiakin on, että Jeesus-nimeä ei mainita ollenkaan. Se on paholaisen juoni.
Meitä ei pelasta Allah, eikä Buddha, eikä Krishna, eikä edes pelkkä Jumala, vaan nimenomaan Jeesus. Koska Jumala tuli ihmiseksi Jeesuksessa, pojassaan Jeesuksessa. Nyt mä laulan semmoisen laulun, joka on vähän niin kuin mun omasta elämästä, koska tämä kertoo siitä, kuinka ihmisen tai Jeesus voi nostaa ihmisen loasta ja tomusta, niin kuin missä minäkin olin vuosikaudet, kun mä olin narkomaanina. Mutta Jeesus voi nostaa sieltä, kun ottaa Jeesuksen armon vastaan. Tämä kappaleen nimi on Auringon noususta sen laskuun saakka. Auringon noususta sen laskuun saakka, olkoon Herran nimi yksin ylistetty. Auringon noususta sen laskuun saakka, olkoon Herran nimi yksin ylistetty. Herra on korkea yli kaikkien kansojen, yli taivasten kohoaa hänen kunniansa. Kuka on kuin Herra meidän Jumalamme? Onko ketään Jumalamme vertaista? Ei ole eikä tule. Ei ole taivaassa, ei ole maassa ketään meidän Jumalamme vertaista. Ei ole taivaassa, ei ole maassa ketään meidän Jumalamme vertaista, Jeesuksen vertaista. Hän nostaa loasta ylös alhaisen tomusta, ylös köyhän korottaa suuresta kurjuudesta. Asettaakseen hänet ruhtinaiden rinnalle, kansansa ruhtinaiden rinnalle.
Hän nostaa loasta ylös alhaisen tomusta. Ylös köyhän korottaa suuresta kurjuudesta. Asettaakseen hänet ruhtinaiden rinnalle, kansansa ruhtinaiden rinnalle. Auringon noususta sen laskuun saakka olkoon Herran nimi yksin ylistetty.